kovastikin tullut vaan. Tähän pitää vain tottua. Saavutaan paikkunaa tää sun muuta. Ai, reppu tuonne. Noin. Sitten. Pihit takataskusta tuonne. Sitten. Käynnistetäänpä tämä auto. Vaipas päältä. Lähtikö palmualta? Lämmintä vielä tuntuu. Vapaata. Peili. Siinä on aito 90-luvun auto. Tää höyryää sä puhuu. Tää on paljon parempi. Nykyään on. Noin.
siellä kun puureiluksia, valostoreja, panttapistikorolla. Kaikki kolme, yksi ja sama auto.